takaa, kyllä sekin vähän jeesaa. Mutta kyllä mä muistan, mä ite ajoin, mulla oli... Taaksepäin pääsi nousu vaan siinä. Joo, ei se paljon tosta kun ottaa pakki, niin se on sit tuo puussa. Mä vedän vielä kerran pakki. Paine päälle, niin kulkee paremmin. Joo. Se pääsee taaksepäin. Alhaalta kun valkki, oli vähän hidas. Äsken oli hyvä, kun se oli nyt täällä, niin olisi mennyt pakki alas. Eihän se vielä tossa. Niin olikin, joo. Eihän se sieltä. Sai keulaa valumaan sen. Niin. Joo, että niinku kesällä tää menee ihan hiityinen ja talvella pitää tehdä hommaa. Jotenkin ei saa sitä puhtia, että siinä on niinku semmoista ihan terävää lähtöä. Siinä on vähän puhditonta. Ja kropisee. Me tultiin sen Sivenipäten rakentamaan tekele, niin me tultiin silleen ja taas tulee lumeta. Käännä renkaat tonne! Asemalle käännä renkaat. Eikö oikein? Mä täytyy jotenkin muusta nähdä. Niin! Au! Mä en vie puuta! Hop hop! Niin tultiin retrotroopissa, niin silleen liukahteltiin mäki alas semmosen kuolleeseen puuhun, niin tuli metrin pätkinä se puu. Joo. Ropina kävi vaan. Joo. Tässä on just tää, kun reittää tähän poikittain. No nyt jos saa keulaa. Helppo kaataa. On. Nyt tämmöisellä kelillä. Siinä varsinkin nyt tää jälkeen. Just nämä portaat on kuitenkin sen verran syviä.